No niin, ja nyt on saatu tuo Joonas Laakso tuosta lasimista tänne kertomaan itsestään ja urastaan lasimiehenä ja lasinpuhaltajana, lasimestarina ja taiteilijanakin vielä. Niin katsotaan, minkälainen hänen elämänkaarensa oli tähän päivään siitä, kun se aloitti lasin. No niin, ole hyvä ja kerro. 2002 on nähnyt ensimmäisen kerran lasinpuhallusta Ylöjärvellä Sinisiivessä ja sieltä Sauli, Mäkisen Sauli ohjasi mut Nuutjärvelle lasikouluun, johon mä oon mennyt 2005. Sitten mä oon ollut 2008 valmistunut sieltä Nuutjärveltä ja siinä väliskerkisen käymään Liikasen Jaakolla työharjoittelussa 2006-2007. Se on ollut varmaan se niin kuin tällä hetkellä järkevin move, mitä on elämässänsä tehnyt, seurannut mestarin jalanjälkiin. Sitten 2010 tultiin Riihimäelle, ostettiin Jaskalta kama pois ja se pistettiin lasismi 7 hengellä. Tällä hetkellä pyöritetään sitä vähän eri kokoonpanolla kuin aluksi, nyt ollaan 4 oltu. Ja sitten oli mestarin maestro Liikasen kanssa museolla ollut iso näyttely, joka on ollut ihan mahtava järjestää se sun kanssa. Kiitos. Sanat. Sitten mitä? No, tykännyt täällä Riihimäellä tehdä esimerkiksi, että minkälainen paikka Riihimäki on ollut? No siis Riihimäellä lasin tekemisen henki on ehkä sellaista, mitä sen pitäisi olla joka paikassa. Että niin kuin Nuutjärvellä siellä ei ollut sitä sellaista yhteishenkeä, mikä täällä on. Ja sen takia täällä on ollut ihan älyttömän mukava tehdä. Se on niin kuin avoimempaa ja sit muutenkin sellaista rennompaa. Et osaa paljon muuta sanoa ja sitten kumminkin näitä. Ja siis sitä pakko se on sanoa, että niinku katsoo vanhaa lasia, niin silloin 2030-luvulla niin täällä on komeimmat lasit tehty teknisesti. Se oli sitä hyvää aikaa. Se oli sitä kulta-aikaa. Silloin kun minäkin olin nuori. Nimenomaan. Niin, tästä voi sanoa, niin kuin nyt ollaan tässä puhaltajakerrolla, tehdään tätä haastattelua, niin mekin on niin kuin ollut siitä onnellisia, että me on saatu teistä niin kuin puhaltajakerhoa nuoria jäseniä, mutta ollaan myös oltu uteliaita ja tultu välillä häiritsemään teidän työntekoa, että onko se, millä tapaa se on vaikuttanut siihen. Hyvällä tapaa. Että ei se, periaatteessa me ei ole häiriöksi. Ei ole häiriöksi asti vielä ollut. Että se on hyvä, että vanhat mestarit jaksaa olla kiinnostuneita siitä, mitä me tehdään tänä päivänä, koska se on ihan erilaista se meidän tekeminen, mitä silloin teidän aikaa. No niin kuin sitä, kun silloin tehty, niin varmaan oli ihan erilaista tehdä, että silloinhan tehtiin kumminkin sarjatöitä ja niin. Aina oli työvaiheittain. Ja nyt tehdään melkein alusta loppuun itse se. Kyllä. En tiedä, mitä minä tähän sanoisin. Kysykää. No ei tässä nyt kysymys. Tässä nyt tuli se perusasia. Tuohon tuli. Mutta huomaako tuossa itsestä, että onko helpottunut lasin käsittely vai onko se vieläkin yhtä vaikeaa? Itse siitä tekee itsellensä vaikeaa. Koko ajan niin tekee itsellensä ensin haasteita. Että niin kuin menisi eteenpäin ja kehittyisi. Niin muuten se ei kehity. Niin. Ja just siinä rajoilla, että pystyykö näitä edes tekemään, niin meidän lasista, kun tuo on kuitenkin vähän eri, mitä siellä Italian esimerkiksi. Niin. Koko ajan kehittyy. Ja siis, nimenomaan, ja niin, ikinä ei ole valmis. Niin, ja sitten vielä se, että kun Jaska käy tuolla, niin se on oikeasti vielä se vanhan ammattitaidon ja tämän uuden se peilaaminen, minkälainen suhde siinä on, niin onhan se ainutlaatuista. No niin, hyvä, kiitos. Niin mä just Kaapullekin tuossa sanoin, että Kaapullekin mäkin pyydetään näyttämään jotain työtä, niin mä näytän siinä, niin sitten heti ne pojat tekee perässä melkein paremmin. Niinpä. Sä oot ollut niin kauan pois. Kumminkin aina sen tekniikan osa, että tietää, miten se teko tavan. Niin, mistä lähtee liikenteeseen. Niin, kyllä. Ei muuta kuin kiitoksia. Kiitos. Ja hyviä jatkoja.